Terve! Torstai-ilta kello on 5:30. Ihan justiinsa Leppävirta lähestyy tässä ja ilma on mitään kaunein, 23 astetta näyttää auton mittari ja kotimatkahan sitä on. Ei ois enää mahdoton matka ajettavana, varmaan pari tauot tuossa vielä ja illaks kotiin kahtomaan mitä kissoille kuuluu. Onko ne kissat miten suuttuneita? Ei kai ne oo. Hyvää hoitajaa niillä on ollut ja erittäin suuret kiitokset isälle ja kissojen hoidosta ja muuten vanhemmille kiitokset auton lainasta. Ja tänään kävin vielä tuossa tapaamassa kotimatkalla Nurmeksessa Fania ja Fani tapaaminen ja erittäin suuret kiitokset sinne päin ja oli kyllä mukava nähdä. Tuossa seison pitkästä aikaa ja muutenhan loma on mennyt ihan hyvin. Oikein antoisa ja mukava loma ja rentouttava. Ja varsinkin kun pääsi sieltä kotinurkista vähäksi aikaa pois. Ilmat on suosinut, satanutkin on välillä ja lämmintä on ja parmojakin on riittänyt välillä. Ja tänä aamuna jutistel ukkonen aika tavalla tuolla ja satteen ropina kuulu siinä aamuyöllä aamulla auton kattoon. Tosissaan nyt ajella kotiin ja loma loppuu ja tää on niin sanottu loma reissu. Huomenna palattu auto perjantaina sitten vanhemmille ja aamulla siivotaan ja tavarat pois. Tänään ei varmaan kehtoo hirveesti enää, kun kotiin joskus pääsee. Kissoja rapsutella ja ehkä nyt tavarat kuitenkin kantaa sisälle. Huomenna sitten siivoo auton ja kaupunkiin käymään kaupassa ja auto pois. Ja kahtoo mitä se viikonloppu tuo tullessa. Tää on kaikin puolin mennyt hyvin, ei mitään ongelmia reissussa ja lepposasti ja vähän kerrassa ja rennosti ottanut ja hienot auringonlaskut ja vaikkei sillä kolilla nyt päässytkään käymään, niin se ei harmita kyllä yhtään. On siellä tullut kesällä, eikö talvella siis käyty muutamat kerrat ja eipä sinne kehannut lähteä tunkemaan enää. Niin älyttömästi on sitä porukkaa siellä. Mutta ei siinä, mie karoittelen kotia ja kahto, onko siellä kissat vastaanottamassa. Oisin tämmöisellä autolla jatkanut lommaa vaikka miten pitkälle. Eihän tässä mukava liikuskella ja asustella ja vaihella paikkaa ja mutta lähdetään katsomaan mitä sinne kotipuoleen kuuluu. Nyt ne vaikka taittuu viimeiset 10 kilometrit, ei jos enää hirveä matka. Illaksi vaan pyörähti. Pitääkö taukoja pitää ja leppäilyä välillä, niin kyllä se vaan kestää se matkanteko. Kello on nyt jotta 7, kun se tulloo illalla. Ei ois enää älytön matka, onko tästä joku puolen tunnin tai jotta reilun. Rupee vähän väsyä painamaan. Onneksi ei ole enää pitkä matka.
just tuossa kahtelin noita kilometrimääriä ja huomenna kun pallautan tää auton tuonne Turaukille ja Turamummille vanhemmille, niin semmonen 910 kilometriä tällä reissulla. Eli maanantai aamuna 6:00 lähtö ja torstai-iltana eli tänään suunnilleen ehkä 7:30 kotona. Eli 910 kilometriä ja mitähän sitä polttoa, niin en mennyt tarkkoja määriä laskenut. Hetkinen. 60, 70, 89. Kyllähän sitä yli 100 litraa meni jonkun matkaa. Jos veis. No joo. Vähän yli 100 litraa varmaan. Kyllähän se viettää. Tässä nyt on ollut lyhyttä ajova ja pitkää ajova ja kaupunki ajova ja mäki ajova ja ylämäki ja alamäki ja koli ja kaikki. Niin. Kyllähän sille maistuu diesel. Niin kuin maistuu yleisestikin polttomoottorikäyttöiselle autolle. Bensa tai diisseli tai etanoli tai millä ne nyt kulkookaan. Mutta nythän me ruvetaan ihan hetken päästä olemaan tässä kotoa puolessa, niin kohotaan, onko siellä nyt ne kissat vastassa vai onko ne lähtenyt suutuspäissään matkoihin. Nyt on niinku aika tutun näköistä. Se on siinä ja siinä, mitä ne kissat tuumaa. Ja kyllä me luulen, että ne ottaa isukkia kotiin kuitenkin enemmän. Ettei ne suutus päässään mieltä osoita ja lähde karkuteen. Kohtaa se selviää. Täällä on mökki ainakin pystyssä ja ei näy kettää. Se voi olla sisällä niitä kissoja, niin sisällä. Ja aiot tuohon oveen ettei. Siivoamaan en varmasti käy tänään enää auttaa. Tavarat ehkä roudaa sisälle, mutta alkaa olla tämän päivän paukut käytetty. Kiitos tähän tasaiselle. Niin on vähän mukavampi siivoilla. Se siinä. Aika vetelä olo. Sitten hetki aikaa tässä odotella, että saa kävelykykyä vähän se. Tää on sen verran korkea tää auto, että on kuljettava tästä ovesta aina. Ei pysty jostain etuovesta. Onko täällä kissi Mirra ja Hilma? Onko Hilmaa?
Hilma! Onko Hilma? Hilma kuulemma pääsi ihan ulos. Onko teillä kissejä? Onko kissejä? Mökki on ainakin siisti kuin mikäkin. Onko täällä ketään kissoja? Onko? Herri on tuolla. Tuolla Milli. Moi. Milli. Miskillä oli ikävä jo Milliä. Oli. Missä Topi? Siellä on Topi. Topi. Oi. Oi. Oli iskellä Topiekin jo kovaa ikävä. Oli. Voi miten mukava nähdä kissoja. On. Ootteko saanut reilusti ruokaa ja ootteko saanut? Ootte saanut, hyvin ootte. Turaukin kanssa pärjännyt. Topi rupesi jo kehräämäänkin. Kivaa. Kivaa. Nyt iskä pysyy vähän aikaa kotona taas. Joo, sanoisinko, että kypsä on tältä osin. Mitä? Ei. On nyt toki niin kivaa. Juksasitko vähän yksi aamu turaukkia? Piiloon menit. On niin kivaa. On. Oi että. Nyt tavarat sisään. Joo, olette saanut kuulemma iltaruokin. Niin, olin sanomassa, että aika kypsä olo alkaa olla meikäläisellä. Se Hilma vielä tuli. No, se tullaan jossain vaiheessa jostakin pusikosta. On se kyllä kotiin aina mukava tulla, mutta on siellä mukava olla reissussakin. Välillä aina. Mukavaa vaihtelua. Löytyy se Hilmakin vielä illan vilakka. Löytyy. Kaikki kissat tallessa. Hyvä. Hilma. Kii. Mitä Hilmaa? Hyvä, kun löytyy Hilmakin. Kii. Sehän rupeaa olemaan
Siisti, kuitenkin siivos. En malta. Yllätys, yllätys. En malttanut jättää. Joo. Kiitos auto hyvästä reissusta. Kiitos vielä turaa ukille ja turaa mummillekin. Nyt se olisi auto luovutusta vaille valmis. Olisi kello. 9:30 torstai-iltana. Eiköhän on jättää enää aamusta ja siivoamista. Arvelin, että tiempä samalla. Ja nyt se on tehty. Ja viimeinenkin kissa löytyi, Vilma. Kaikki on täällä kunnossa. Siellä on semmoisen kurkki. Huomenna palataan tuon auton ja nyt me toivotan teille oikein hyvää perjantaita. Nythän on siis torstai, kun tää on kuva, mutta työ kahtelette varmaan perjantaina. Toivotan hyvää perjantaita ja viikonloppua, niin katsotaan mitä sitä tullaa tossa askareita vastaan. Tää turaukka alkaa olla valmis nukkumaan. Mutta kahdellaan taas. Ei kun morjesta.